Kuljeskelu-podcastissa kokemusasiantuntija kertoo tarinansa ja kokemuksiaan kävellen. Reitti, sisältö ja yleisö ei ole ennakolta suunniteltu. Podcastin on toteuttanut Kulttuurivoimala ja sitä on rahoittanut Alli Paasikivi-säätiö. Jes, hei, me ollaan täällä Oulun rautatieasemalla nyt ja mä oon Väissen Martu ja syntyperäinen oululainen. Mä oon muuten syntynyt Tuiraan synnytyssairaalassa. Me joskus äidin kanssa käveltiin siitä ohi ja äiti sanoi, että sinä olet tuossa pyöreässä salissa syntynyt. Mä ajattelin, kiitos. Kiitos kun minut synnytit tänne Ouluun. Sen jälkeenhän sitten synnytysjutut niin siirtyi Oussiin. Mutta ei me nyt Oussista puhuta eikä syntymisestä, vaikka sekin on tärkeää. Minkä takia mä oon ihmiset tuonut tänne rautatieasemalle, niin mä kerron vähän omasta historiasta ja vähän sivutaan tässä sitten myöskin tätä Oulun homohistoriaa ja omaa identiteettihistoriaa. Tuli mieleen tuo VR-rautatieaseman kerhotila, joka on tuossa eteläisen alikäytävän vieressä. Ja siellä oli ensimmäiset Setan bileet, missä mä kävin 90-luvulla. Mä tuossa yritin eilettäin miettiä, että mikä aika se voisi olla. Olisiko se ollut jotakin 94 tai 95. Ja silloin mä rohkaistuin menemään Setan bileisiin ensimmäistä kertaa. En mä kun käväsin siellä vaan, mutta se oli kuitenkin jotenkin aika hurjaa. Et silloinhan kuitenkin 90-luvulla niin homoseksuaalisuus oli rikollista. Kehotuskielto poistui 99 vasta. Et ajatelkaapa sitä sitten vähän omassakin mielessänne. Et aika pitkälle tässä on kuitenkin päästy. No, mä ensin ajattelin tosiaan silloin nuorempana, että mä oon biseksuaali. Mutta pääasiassa seurustelin kuitenkin miesten kanssa. Ja minä yritin niiden miesten kanssa seurustella ja jotenkin tuntui, että ei oikeasti, että ei sitä tule mitään. Että ei vaan joku ei vaan synkannut. Ja mä alkoin nähdä unia sitten siitä, että mä seurustelen naisen kanssa. Ja eihän siinä tavallaan piti itselle tunnustaa, että ei tämä nyt ihan näin mene, että minä pelkkä hetero- tai biseksuaali ole. Että kyllä tässä nyt jotain muutakin on sitten. Ja sitten kun mä seurustelin ensimmäisen naisen kanssa, niin se oli aivan semmoista, että mä olinko mä 25 silloin, 24-vuotias. Ja tuli semmoinen fiilis, että oikeasti tätäkö se on se, että kun sanotaan, että ihastuttaa ja rakastuttaa. Että mä olin aivan näin maailman vaaleanpunaisten lasien läpi ja oli aivan vaan, että ei tämä voi olla totta. Ja no ei se nyt kauhean kauan se montaa kuukautta se suhde kestänyt, mutta kuitenkin, että pääsi sitten tähän homomaailmaan mukaan sitten. Ja tässä muuten tässä on snooker time nyt, mutta minun mielestä tässäkin oli joskus tässä talossa, jos oikein muistan, olisikohan se ollut just tuo kulma tossa, niin siinä oli joskus Setan toimisto. Mä hyvin nopeasti silloin alkoin aktiiviseksi, voisiko sanoa setalaiseksi sitten Oulun Setaan. Meillä oli hirveän hyvä porukka siinä sitten ja hirveän nopeasti tutustui ihmisiin sitten ja paljonhan se sitä oli, sitä baarikulttuuria, että oli paljon bileitä ja siellä aina joku uusi ihminen tuli vastaan ja johonkin vähän ihastui ja jonkun kanssa vähän taas seurusteli ja se vaan jotenkin vaan vuosikausia, että miksi tämäkään ei oikein, että tämä monokaminen tämä juttu, että yhden kanssa seurustellaan vaan, että ei sekään oikein tunnu omalta. Että mikä tässä on. Ja sitten mä jossain vaiheessa vaan tajusin, että okei, ensiksi mä en ole lesbo, vaikka mä kuvittelin olevani, ja enkä mä ole myöskään monogaaminen sitten. Että siinä alkoi pikkuhiljaa palikoita menemään paikalleen ja hoksasi, että hei, että eihän mä oikeastaan ole edes nainenkaan. Että
että tosiaan, että mikä tässä on. No mähän menin transtutkimuksiin sitten ja on sitä jo vuosikausia siitäkin aikaa. Mä sain sitten muun sukupuolisuusdiagnoosin ja kävin mastektomiassa ja tajusin jossain vaiheessa, että en tosiaankaan, mä en ole monogaminenkaan. Että miksi on niin vaikeaa ollut ne ihmissuhteet, kun ei se monogamia ole toiminut vaan, ei kerta kaikkiaan. Että kun minä en sitä jotenkaan ajattele, että joku ihminen tosiaan olisi vaan minun tai minä jonkun omistaisi. Että se on jotenkin aivan semmoista hullua ajattelua minun mielestä. Ja me tullaankin tähän tosiaan, tässä on tämmöinen Harrys Bar nyt nykyään. Niin tässä on tämmöinen yöhuikka. Eli tämä niin sanottu Oulun ainut tämmöinen sateenkaareva yökerho. Täällä tuli biletettyä. Meillä oli tosiaan silloin kun olin Oulussa tässä aktiivisena ja oli tosi paljon bileitä, niin täällä oli aivan hirveän hyvät bileet aina. Käsittääkseni minun mielestä Oulun SETA ei nyt tällä hetkellä järjestä bileitä. Että aina välillä on yritetty ja välillä tosiaan joku paikka on saatu, mutta mä en tiedä mihin se oikeasti sitten on kaatunut, että mä en ole itse ollut nyt aktiivisena Oulun SETassa. Että nämä on sillä tavalla tuttuja kulumia. Tänne on tullut aika paljon käveltyä kännissä ja enemmän ja vähemmän Twitterissä, mutta jossain vaiheessa tajusin se, että tuo alkoholi mulle passaa ja mä lopetin senkin käytön. Sitten mä lopetin baareissa käynnin ja sitten mä lopetin tosiaan alkoholin käytön ja hoksasin, että se on pikkusen liikaa mulle tommoset päihteet, että ajattelin, että mieluummin kohdataan tämä maailma ilman päihteitä. Joo, me ollaan tosiaan tutuilla kulumilla täällä, että täällä on tullut käveltyä. Aina sitten kun lähti tuonne kotiin ja Heinäpäähän päin, niin hän katsoi suorimman reitin ja joskus oli joku kaveri mukana tai sitten ei ollut, että monenlaista sitä on kyllä. Mutta tavallaan jos mä ajattelin just sitä, että kun puhuin tuosta, että hoksasin, että on polyamorinen ja ei olekaan nainen, niin se oikeastaan vähän viittaa tuohon neuroepätyypillisyyteen sitten. Ja olen paljon jutellut ihmisten kanssa, jotka on polyamorisia tai eivät koe tosiaan tätä kaksinapaista sukupuolijärjestelmää omakseen, niin on hyvin paljon neuroepätyypillisyyttä. Et se on jotenkin... mä joskus joltain lääkäriltä kysyin tai hoitajalta kysyin tätä asiaa, että onko sitä ikinä tehnyt tutkimusta. Ja kuulemma jonkun verran sitä on tutkittu ja tämä tavallaan on, että niissä on jotain samaa, että ajatellaan sitä maailmaa jotenkin erillä tavalla. Että se kaksijakoinen sukupuoliajattelu tai sitten se, että minä seurustelen ainoastaan romanttisesti sen yhden henkilön kanssa, niin ei sovellu neuroepätyyppisille aivoille. Ja se tavallaan minun mielestä jotenkin pitää paikkansa. Että mulla on itsellä paljon ystäviä, jotka on samanhenkisiä, on polyamorisia. Ja sieltä tulee sitten paljon sitä, että ihmiset on myöskin ADHD-ihmisiä. Joo. Ja mä itse tavallaan neuroepätyypillisenä ajattelen, että se maailma on välillä vähän julma. Että meidän pitäisi sopeutua siihen maailmaan, mikä on niin sanotusti normeille. Itse aistiherkkänä ihmisenä niin aistit on välillä todella kovilla. Okei, me tullaan Oulun kaupungintalolle nyt. Se on komiasti remontissa. Oulu 26 siellä pilkistää muutaman vuoden päästä ja olen itsekin hakenut ja hakemassa useammalla projektilla, että päästäisiin tekemään yhdessä kulttuuripääkaupunkia. Ja kyllä se varmaan jossain projektissa pyörii mukana taas sitten. Mutta silloin tosiaan sen takia toin tänne kaupungintalolle teidät, että ajattelin, että silloin kun oli Prideja ja meillä oli ensimmäistä kertaa liputukset tässä, niin olihan se komia näky marssia tästä ohi. Ja tavallaan ajatuksena se, että mä olen ollut yksi henkilö, joka on aikaan saanut, että tuhannet ihmiset marssii tämän kaupungintalon ohi. Ja että mä voin olla ihminen, joka
joka muuttaa maailmaa ja tekee siitä niin kuin yhdenvertaisempaa ja jotenkin niin kuin helpompaa myöskin niin kuin nuorilla olla. Mutta tänä vuonna en tosiaan raideja enää tuota. Mä näkisin sen, että mä aika hyvin polkasin ne raidit käyntiin ja nyt on pakkokin keskittyä siihen ihan omaan elämään ja siihen, että mä teen sosiaalista taidetyötä tosi paljon ja nyt on kesäksi tulossa taas yksi hieno juttu. Että ei niin kaikkia voi tehdä, että vaikka innostuu ja vaikka tavallaan on jostain asiasta innossa, niin siellä on sitten vastapuolena myöskin se, että tulee niitä loppuunpalamisia, mitä mullakin on useampia ollut tässä. Ja olen nyt joutunut sitten hyvin radikaalisti asioita rajaamaan, muun muassa sen Pridein tuottamisen, että kun se vei kaiken vapaa-ajan ja sain siitä vaan pienen korvauksen sitten, niin pakko alkaa miettimään sitä, että antaa niiden muiden välillä tehdä sitä työtä ja itse keskittyä niihin olennaisiin juttuihin, millä tavalla voi vaikuttaa sitten ympäristöön ja siihen, että maailma olisi niin pirun verran parempi. Että se sosiaalinen taidetyö, mitä mä oon nyt tehnyt tuon tuottamisen lisäksi, niin se on niin mulla se ykkösjuttu, mitä tällä hetkellä teen. Ja valmistellaan, niin kuin sanoinkin, niin kesäksi yhtä isompaa projektia Pohjois-Pohjanmaan liiton kanssa. Ja se on vähän tämmöinen freelancerin työstä, että sitä aina laittaa työhakemuksen jonnekin ja joskus joku tärppää ja joskus taas ei tärppää. Että se on myöskin näitä valintoja sitten. Mutta sitä mä jaksasin korostaa, että niin identiteetti ei ole valinta. Että sä et niin valitse sitä, että kyllä mäkin jos valitsisin niin, että mä olisin hetero ja mä olisin monogaminen, niin kyllähän se elämä olisi paljon helpompaa, koska ne on ne normit. Mutta kun nämä ei ole valintoja, ei kukaan tietoisesti valitse itselleen hankalaa elämää. Ja paljonhan lakijutut on muuttuneet onneksi tässä munkin elämän aikana. Että tuossa viittasin siinä vuoteen 1999, niin ajatellaan niin kuin vuosikymmeniä taaksepäin siitä. Että 71 muistaakseni, jos tämä minun pääni nyt jotenkin muistaa, niin homoseksuaalisuus poistui tosiaan sairausluokituksesta. Ja siitä on menty aika pitkälle kuitenkin. Ja mä toivon, että esimerkiksi tämä Oulu 26 niin toisi tosiaan sitä yhdenvertaisuutta. Ei pelkästään niin kuin seksuaali- ja sukupuolivähemmistöille, mutta myös muille vähemmistöille. Että itse olen alkanut tekemään töitä muun muassa kehitysvammaisten kanssa. Ja juuri niin kuin, ei se ole niin kuin enemmistöstä pois, tai enemmistöltä pois, jos niin kuin vähemmistöjä muistetaan ja tavallaan tuodaan heille oikeudet, kun sitä monesti sit saattaa julkisesti jotkut penaa tuolla netissä örrötä, että eikö niin kuin homoilla jo kaikki oikeudet. Mutta mitä enemmän, tai siis jos niitä tommosia puheita on, että eikö kaikille ole jo kaikki oikeudet, niin sehän kertoo siitä, että ei ole. Että on henkilöitä, jotka kuitenkin tälläkin hetkellä ovat kaapissa ja pelkäävät turvallisuuden takia ja ihan Suomessakin. Oli joskus hyvänä esimerkkinä se, että joskus oli elävänä kirjana, muun sukupuolisuuskirjana yhdessä tilaisuudessa ja siellä oli opettajilla mahdollisuus meitä niin kuin vuokrata tai lainata. Ja siellä sitten yksi opettaja oli sitä mieltä, että joo, ei mitään sortoa ole, että kyllähän niin aina on niin homojen kanssa ollut kaveria. Ei hän ole ikinä, että hän on niin paljon, hän on monta kymmentä vuotta opettanut. Ja se oli hyvin äänekäs se herrashenkilö siinä seurueessa. Ja mä sanoin ihan oikeasti, että on henkilöitä, jotka joutuu pelkäämään Suomessakin turvallisuuden takia. On henkilöitä, jotka tosiaan joutuu piilottamaan oma identiteettinsä sen takia, että he joutuvat syrjityksi. Ja se oli vaan, että ei oo. Mutta sitten se lähti sanomaan se äijä, että eihän homon kanssa saunaan menisi. Ja mä sanoin sille, että hei, pysäyppä tuohon. Että sä kerroit siitä, että sä et ole ennakkoluuloinen, mutta sä kuitenkin sitten heität tommosen. Niin se meni se äijä hiljaiseksi ja ne muut seurueen henkilöt, niin ne hymyili hiljaisesti siinä ja nyökkäs mulle, että hyvä. Että tavallaan se, että vaikka kuinka
kuinka niin kuin väitetään, että ollaan avoimia ja näin, niin kyllä ne sieltä jostain tulee. Ja se on vähän ihmisluotokin semmoinen, että epäillään sitä asiaa, jota ei tiedetä ja joista ei tosiaan niin saada oikeaa tietoa, niin tulee sitä semmoista ihmettä että ei saa olla tyttöjä ja poikia ja kaikkien pitää olla kauhean normia. Ei esimerkiksi valtakunnan seta, jolle tälläkin hetkellä tee videotyötä tuottajana ja ohjaajana, niin ei ikinä ole sellaisia kannanottoja ollut. Kysymys on vaan siitä, että myöskin me muun muassa muun sukupuoliset tai neuroepätyypillisyysihmiset tai jotenkin muuten tavallaan sellaiset, jotka ei tähän normiin mene, niin meillä olisi turvallista olla yhteiskunnassa ja meidän olisi turvallista tosiaan elää elämää ja toimia yhteiskunnan jäsenenä. Et kysymys on siitä, että tehdään turvallisia tiloja tai turvallisempia tiloja. Silloin kun mä kerroin mun äidille siitä, että mulla on niin sanottu tyttöystävä, niin se oli vähän shokki hälle. Mä olin jotenkin äiti hoksasi, että mä olin jotenkin kauhean onnellinen ja jotenkin, ja se niin tietenkin kyseli mun siskolta sitten, että onko se tosiaan löytänyt jonkun uuden kumppanin ja näin. Ja onkohan sillä joku uusi mies. Ja Virpi, mun sisko tosiaan tiesi tästä asiasta jo. Ja hän sitten me otettiin yhdessä kahvipöytäkeskustelussa se puheeksi ja mä sitten sanoin äidille, että kysy suoraan. Ja hän kysyi ja mä sanoin, että joo, että eikö se ole nainen. Ja kyllä se niin äidin ilme oli kyllä sellainen. Mutta tämmöistä alkisukista, kun hän niin toipui, niin hän sitten jotenkin sanoi mun mielestä aivan mahtavasti, että me joskus siitä asiasta keskusteltiin, että aina on niin mun kumppanille petipaikka laitettu ja sauna lämmitetty ja se ruoka on ollut valmiina. Että aina niin mun kumppanit on ollut tervetulleita. Et nyt en ole vuosikausiin kyllä seurustellut kenenkään kanssa. Mutta se on jotenkin ollut semmoinen sen alkusokin tai semmoisen jälkeen, niin se on ollut sitten jotenkin semmoinen, niin se on vain hyväksytty ja se on nyt näin. Ja näistä nepsyjutuista, niin niistä on ehkä enemmän pitänyt sitten varsinkin niin äidille puhua. Että se ei ole tavallaan, ne ei ole sellaisia asioita, että mä niin esitän niitä tai ne ei ole tosiaan semmoisia juttuja, että mä niitä jotenkin tekisin sen takia, että mä haluaisin huomiota, vaan välillä tuntuisi, että parempi se on, että niitä ei olisi, että ei olisi niin herkkä. Että se tavallaan, niin kuin, miten siihen niin kuin sopeutuu siihen normien ihmisten elämään ja näin. Mä oon itse sopeutunut niin, että mulla on hyvin epänormaalit, tai sanon, että epäneurotyypilliset ystävät. Suurin osa läheisistä ystävistä on henkilöitä, joilla on jonkinlaisia nepsyoireita. Ja kun mä kohtaan sellaisen ihmisen, nyt vasta taas kohtasin, sain työkaveriksi semmoisen ihmisen, jolla on neuroepätyypillisyyttä, niin me puhuttiin ihan saman tien. Ensimmäistä lausesta lähtien ihan samaa kieltä. Se oli jotenkin aivan tosiaan, enkä mä pitänyt häntä mitenkään epänormaalina, vaikka mulle oltiin ehkä vähän sanottu, että hän on vähän outo tai niin edespäin, niin mä olin vaan, että ei nuin saa edes sanoa. Et se jotenkin, mä vähän olin vihainen hänen puolestaan, että ei hänestä, kun hän on tosi ihana tyyppi ja tunnollinen töitä tekemään ja meillä synkkasi jutut aivan saman tien. Ja mä sanoisin, että siinä oli paljon sitä, että tuli se ymmärrys. Mä kerroin hänelle avoimesti, että minkälainen mä oon ja hän kertoi mulle avoimesti ja meillä oli siinä työn lomassa aivan todella syväluotaavia hyviä keskusteluja. No toisaalta se herkkyyskin antaa sitten voimavaroja siihen mun taiteelliseen työhön, että jos mä en olisi niin herkkä ja luomisvoimainen ja innostunut asioista, niin mä en sitten tavallaan tekisi tätä taiteellista työtä ja saisi sitten niin sanotusti tulostakaan aikaiseksi. Että vaikka taiteellisessa työskentelyssä se tulos, varsinkaan sosiaalisessa taiteessa, niin ei välttämättä ole se ykkönen, vaan niiden ihmisten kohtaaminen. Ja mä tosiaan aika paljon Facebookissa avaan tätä omia juttuja, että se on yksi semmoinen kannanotto myöskin.
että niitä nepsyjuttuja ja burnoutteja ja masennusjuttuja ja niin edespäin, kun niitä on mullakin taustalla, niin niistä pitää puhua. Ne pitää tavallaan niin kuin sanoittaa. Että jos niitä ei asioita sanoteta, niin ei niistä aleta puhumaan. Et ehkä mä olen aina ollut semmoinen enemmän tai vähemmän sellainen jotenkin sanansaattaja, että silloin alaikäisenä oli jo eläinsuojeluyhdistyksessä Animaliassa mukana ja parikymppisenä olin valtaamassa taloa ja se on tuo Huuskon talo, joka vieläkin on pystyssä, että ilman meitä valtaajia niin siinä olisi parkkipaikkoja. Että kyllä se tavallaan niin ne on sellaisia merkkejä siitä, että myöskin sillä aktivismilla ja sillä, että yksi ihminen toimii joukkona tai joukossa, niin että saadaan maailmaa muutettua. Ja tuommoinen Facebook-aktivismi, voisiko sitä niin sanoa, kun mä kirjoitan aika julkisesti asioita, siis omalle niin kuin laajahkolle tuttava ja ystäväpiirille, niin sekin on myöskin, että mä saan paljon kiitosta siitä, koska mä oon sitä mieltä, että jos ei joku niitä halua lukea, niin se voi niin kuin blokata mut. Että se ei ole mitään sellaista, että haetaan huomiota tai näin, vaan se, että niistä asioista vaan pitää puhua. Tässä muuten Oulun koulun yläkerrassa oli joskus 90-luvulla Setan toimisto. Olikohan mones kerros. Mä tänne menen kuikkumaan ikkunoita. Joo, siinä oli tosiaan tuo HIV-säätiö ja sitten oli Setan toimisto, semmoinen 2 huoneen toimisto tässä, että se oli ensimmäinen Setan toimisto, mitä mä silloin 90-luvulla kävin aina pitämässä siellä jotain iltoja ja muuta vastaavaa. Että on sinänsäkin, kun täällä kuljeskellaan täällä kaupungilla, niin täällä on niin joka kulmalla on niin oma historiansa. Ja kun mä oon Heinäpäästä kotoisin ja mä aina vitsailen, mä asun tälläkin hetkellä Heinäpäässä, että mä en hirveän pitkälle ole elämässäni päässyt. Niin, ainakaan näin niin asuinpaikan suhteen. Niin jokaisella niin kulmalla on historia. Ja jokaisesta kulmasta voisi jotain niin kertoa täällä. Ja, että missä tavallaan on ollut jotain vanhoja puutaloja ja tuolta ostin lapsuudessa jotain pyyhekumia ja tuossa oli vanha puutaloja ja niin edespäin. Että näin se niin jotenkin oululaisena ihmisenä, niin mun juuret on täällä. Ne on jotenkin ne on tässä joskus rumassa ja kauhean tuulisessa ja karseassakin kaupungissa, niin tämä on hyvin rakas paikka mulle.